Moikka Seppo. Sä oot näyttelyteknikkona Haltiassa ja me ollaan nyt täällä Yöni Liito-oravana näyttelyssä ja täällä on tämmönen liitislinko, joka on ilmeisesti sun käsialaa. Kerro vähän tästä tekoprosessista. Joo, ideointipalaverissa tuli esiin, että pitää saada jotakin lapsille ja jotakin interaktiivista ja myös tätä liito-orava liikkumista haluttiin tuoda esille. Niin tuli tämmöinen leikkisä idea, että rakennetaan hemmetin iso ritsa, jolla lennätetään oravaa kotipesään. Oliko tämä kuin suoraviivainen tämä tekoprosessi? Tuliko mutkia matkaan? Kului tunteja ihan älyttömästi ja mutkia. Kaikki nämä mitoitukset tämän mekaniikan ja tämän palautusliuskan osalta oli tosi hitaita kokeiluja. Ihan vaan erehdys onnistumisprosessin kautta. No niin, tietysti. Haluaisitko demonstroida vähän sen, miten tämä toimii? Mahtavaa, kiitos.